Kiitos. Jatketaan tätä samaa dialogihenkeä kuin edeltäjät. Ja tässä ihan ollaan dialogiasioiden äärelläkin. Eikö se nyt taaskaan toimi vai? No, joo. Joo, eli meille annettu aihe liittyy tämmöiseen verkostojohtamisen valmennukseen ja tultiin sitten kertomaan semmoisia esimerkkejä, että miten meillä Etelä-Karjalassa on toimittu nytten tämän osalta. Ja tähän taakse on nyt sitten heijastettu pikkusen taustaa Etelä-Karjalasta. Maakunnat on kovin erilaisia. Meidän maakuntamme on pienehkö, 130 000 asukkaan maakunta, jossa on 9 kuntaa, niistä 2 on isohkoja kaupunkeja ja loput 7 sitten aika pieniä kuntia. Meillä on lähes 10 vuoden ajan jo toiminut sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymä, joka ehkä sitten näkyy tässä tämänkin päiväisessä esimerkissä, että tiettyä pohjaa tälle verkostotyölle on siinäkin suhteessa tehty. Eksotessa perhepalvelut on integroitu samaan tulosalueeseen ja sitten meillä on tiettyjä tämmöisiä olemassa olevia rakenteita lasten ja perheiden palveluissa ollut jo pitkän aikaa. Että äsken puhuttiin opiskeluhuollosta, niin meillä on tällainen maakunnallinen opiskeluhuollon ohjausryhmä ollut jo useamman vuoden ajan. Ja meillä Eksotessa kaikki opiskeluhuollon palvelut on siellä kuntayhtymän alla, myös kuraattori- ja psykologipalvelut, ainakin tällä hetkellä. Ja sitten myöskin tämmöinen maakunnallinen varhaiskasvatuksen ohjausryhmä meillä toimii. Eli nämä on semmoisia rakenteita, jotka on olleet jo ennen LAPEa ja jatkuvat sen jälkeen, mutta hyvin merkityksellisiä tässä työssä. Ja muutenkin tämmöistä yhteistä kehittämistä on pitkältä ajalta. Kerrotko tästä? Ja tähän on sitten pikkasen avattu sitä, että mitä tämän verkostodialogisen kehittämisen tiimoilta meidän minkälaista ikään kuin juurta tai historiaa on tuolla Etelä-Karjalassa myös jo pitkältä ajalta. Eli meillä kouluttautui ryhmä verkostoterapeutteja ja valmistuttiin jo vuonna 2000 ja lähdettiin silloin vetämään sitä aika paljon niin kuin asiakas. Se oli selvästi keskitty asiakasdialogien vetämiseen ja sitten matkan varrella on koulutettu verkostokonsultteja. Eli tietyllä tavalla ollaan lähdetty myös sieltä hyvin laaja-alaisesti tätä tämmöistä dialogista ja verkostodialogista osaamista ja ajattelutapaa viemään eri työryhmiin ja työpisteisiin sillä tällä koulutuksen keinoilla jo pidemmän aikaa sitten. Pysyvä koordinaatiorakenne ja johtoryhmä jo vuodesta 2008. Ja tämä tarkoittaa sitä, että aika lailla sitten tässä myös johtaminen ja tietyllä tavalla tämmöistä koulutusten suunnitteleminen ja kehittäminen tämän asian tiimoilta on myös niin kuin johdettua ja mietittyä ja sillä tavalla monialaista, että tämmöinen työ ei onnistu, niin kuin verkostomainen työ ei onnistu, jos ei ovia avata ja avaudu ja jos ei sitä yhdessä mietitä, että miten niin kuin jonnekin turuille ja toreille mennään ja miten sinne päästään. Ja meillä on ollut tässä hanketyötä myös taustalla. Tässä on taustalla Lapsen ääni-hanketta, Kannatellen hanketta, eli myös hanketyö. Tämä on ehkä tarina myös juurtumisesta, että hanketyö on tuonut jotain uutta palikkaa tähän kokonaisuuteen ja sitten sitä on sit kesti siellä meidän kuntayhtymässä ja kunnassa johdettu. Ja erilaisia tosissaan koulutuksia taustalla, verkostokonsulttikoulutusta, näitä laadukkaan verkostotyön ABC-koulutuksia, joista nyt sitten on jo varmaan ehkä maininnut täälläkin foorumeissa, ynnä muita tähän dialogiseen ja kohtaamiseen liittyviä koulutuksia. Joo, tämä ei näy nyt niin kuin mihinkään tänne, niin pitää vähän kääntyä tänne ja katsella, että mikä dia. Joo, no sitten tähän LAPEen kirjoitettiin lähtökohtaisestikin meille aika paljon koulutusta. Eli sanotaan näin, että siinä kohdassa, missä ehkä jossakin maakunnissa valittiin useampi työntekijä tai näin, niin meille valittiin tätä koulutusta ja sitä kirjattiin myös budjettiin. Ja oli nähty tarpeelliseksi tämmöinen niin kuin verkostojohtamisen edistämisen kokonaisuus ja kerron nyt itse enemmän siitä. Ja sitten toisena nähtiin tärkeänä niin kuin jatkaa ja lisätä tätä verkostodialogista valmennusta. Meille liittyy tähän myös sitten tämmöinen Saimaan ammattikorkeakoulun kanssa tehtävä yhteistyö tulevaisuuden osaajien ja ammattilaisten kouluttamisessa tämmöiseen monialaiseen työhön, tähän koulutuskokonaisuuteen.
Ehkä kerron siitä koulutuksesta, se taitaa olla tuossa seuraavana. Eli meillä on maakunnassa käynnissä tämmöinen verkostojohtamisen koulutuskokonaisuus. Se alkoi tuossa viime maaliskuussa ja siihen osallistuu kaikista 9 kunnasta sivistysjohto ja sitten Eksoten perhepalvelujen ja sosiaalipalvelujen johto ja vähän laajemminkin muun muassa kuntoutuksen johto. Ja sitten sinne on mietitty aika tarkkaan, että ketkä ne olisi ne henkilöt, jotka tähän tässä kohtaa osallistuisi. Meillä on maakunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen koordinaattori muun muassa. Ja sitten seurakunnat valitsivat keskuudestaan yhden edustajan ja sitten järjestöagentti eli järjestö 2.0-hankkeesta edustaa järjestöjä, koska katsoimme, että ei ole reilua kutsua yhdestä järjestöstä edustajaa tällaiseen kokonaisuuteen. Nyt kun katson, niin myös on sit itse on siinä mukana ja sitten meillä on oppilaitosedustusta. Tästä puuttuu se, että meillä on myöskin lastenkulttuurikeskuksen toiminnanjohtaja tässä mukana. Ja meillä valittiin sitten tätä verkostojohtamisen kokonaisuutta vetämään Kirsi-Maria Blomqvist, joka on luottamuksen ja tämmöisen verkostojen asiantuntija, työskentelee Lappeenrannan yliopistolla ja hän sitten tämä meidän koulutuskokonaisuutta vetää eteenpäin. Ja tämä on tämmöinen 10 kerran kokonaisuus ja itse olen ajatellut niin, että tämä on semmoista osittain jo sen tyylistä työtä, mitä näistä LAPE-akatemioista ajatellaan. Tosin tässä ei ole semmoista poliittista päätöksentekoa mukana, että olen ymmärtänyt kuitenkin, että LAPE-akatemioihin sitä enemmän myös tulisi mukaan. Ja me ollaan nyt kokoonnuttu 6 kertaa, että meillä on vielä 4 kokoontumiskertaa jäljellä ja ihan vielä en osaa ajatella tai ei ole mietitty, että millä tavalla sitten se nämä LAPE-akatemiat jatkaa esimerkiksi tätä jo aloitettua hyvää työtä. Ja tässä on hieman koonnut tähän näitä teemoja, joista ollaan keskusteltu siellä ja ollaan käyty läpi muun muassa nämä sosiaalinen pääoma ja yhteistyö yli sektorirajojen ja muita, mitä tähän ollaan tuotu. Ja ensimmäiset kokoontumiskerrat mentiin niin kuin näiden teemojen äärellä. Aika paljon sinne otettiin kokemuksia. Esimerkiksi luottamuskerralla mietittiin sitä, että minkälaisia kokemuksia luottamuksesta tai sen puutteesta osallistujilla työelämässä on. Minkälaisia keissejä on ollut vaikeita esimerkiksi, jotka olisi voinut hoitaa toisinkin. Ja aika silleen käytännönläheisestikin tässä lähestytty tämän tämmöisen niin kuin teoreettisemman tiedon ohella. Ja nyt sitten tämän koko koulutuksen tavoitteena on siis, olisi tietysti se pitänyt sanoa heti alkuun, on rakentaa tämmöinen maakunnallinen malli, että miten lasten ja nuorten hyvinvointityötä tulevaisuuden maakunnassa johdetaan. Oli se maakunta sitten minkälainen tahansa, että miten nämä ratkaisut nyt menee. Ja sitten haluttiin tuoda tätä sillä tavalla konkretiaan, että tätä mallia rakennetaan nyt perhekeskustoiminnan ympärille, eli perhekeskusmallin ympärille, koska se on semmoinen rakenne, joka kaikkia näitä osallistujia koskettaa ja on myöskin sitten semmoinen, jonka ympärille voidaan asioita aika konkreettisestikin miettiä. Ja sitten minulla ollaan jakauduttu 9 työryhmään, joista sanotaan, että esimerkiksi yksi työryhmä pohtii sitä, että millä tavalla vaikkapa perhekeskuksen, minkälaisia sopimuksia se tarvitsee alleen ja tämän tyyppistä. Eli hieman erilaisia nämä 9 ryhmää sitten ovat ja erilaisia kokonaisuuksia miettivät. Ja nyt sitten meillä on tarkoitus jatkaa tätä työskentelyä tästä viikosta eteenpäin myöskin tämmöisellä yhteiskehittämisalustalla, eli myös näiden tapaamisten välillä sitten työskennellä virtuaalisesti, koska nämä on hyvin kiireisiä tietysti kaikki tähän osallistuvat ihmiset ja asioiden pitää edetä näiden tapaamisten välilläkin, mutta hyvin sitoutuneita tähän osallistujat ovat. No toinen koulutuskokonaisuus, joka sitten tähän LAPEen kytkeytyy, niin on meidän perhe- ja sosiaalipalveluiden palveluesimiesten verkostodialogisen ja yhteisen työn valmennuskoulutus. Ja meitä on siinä mukana 20 palveluesimiestä, tosissaan perhe- ja sosiaalipalveluista ja noin 11 koko päivän koulutuspäivää nyt. Ja loppusuoralla aletaan olla. Ja tässä on ollut ajatuksena myös sitä, että esimiehet tarvitsevat myös verkostoa ympärilleen ja vertaistukea myöskin ja taitoja erilaisten dialogisten
tilanteiden järjestämiseen ja myös niin kuin työkaluja erilaisiin työyhteisöasioihin ja myös huolen puheeksiottoja ja vähän hankaliinkin puheeksiottotilanteisiin. Ja näitä työkaluja tässä koulutuksessa nyt on sitten yhdessä mietitty ja harjoiteltu ja välitehtävinä ollut sille, että esimiehet on erilaisia dialogisia foorumeita vetänyt niin kuin omien työntekijöidensä kanssa tai sitten niin, että menneet vähän toistensa työyhteisöihin vetämään jotain juttuja. Ja palaute tästä koulutuksesta on ollut myönteistä ja me ollaan puhuttu paljon johtamisesta. Eli rakenteet on tullut ikään kuin tässä harjoiteltu rakenteita, mutta se sisältö on sitä, että me ollaan puhuttu johtamisesta ja myös tultu tutuksi toisillemme, että jännittävä juttu, että ei mekään nyt niin hirvittävän iso porukka olla eikä niin kovin kaukana toisistamme edes työskennellä, mutta tämä on tuonut myös tuttuutta ja sitä kautta sellaista niin kuin, ymmärrystä ehkä omaan työhön ja toisenkin työhön ja siihen kokonaisuuteen lisää, että tuottaa ehkä tämmöisiä muitakin tuotoksia kuin pelkkää osaamista ja siis semmoista niin kuin jakamista tähän ehkä sanoisin, että tietyissä tilanteissa ulkopuolisuus tuottaa hyvää sekä asiakastilanteissa että työyhteisötilanteissa. Että monien esimiesten kokemus on nyt ollut, että onpa ollut helpottavaa olla niin kuin kuuntelemassa ja osallistumassa joihinkin juttuihin. Joku toinen on puheenjohtaja ja ottaa sen vetäjä vastuun. Ja se tuottaa erilaista keskustelua. Ja tämä on nyt semmoinen, mitä me halutaan niin kuin nyt vielä viedä eteenpäin sillä ajatuksella, että osa näistä esimiehistä on hyvinkin kiinnostuneita jatkaa niin kuin oppimista lisää ja lähtee vetämään tällaisia erilaisia dialogeja. Meidän ajatus on nyt siitä, että me rakennetaan tästä semmoinen esimiesten pankki, meidän verkosto-osaajien pankin kylkeen, josta sitten toiset esimiehet voi tilata omiin työyhteisötilanteisiin ulkopuolisen vetäjän tästä pankista. Joo, ja sitten meillä on vielä semmoinen ajatus, että me viedään yhteen nyt nämä kaksi koulutusprosessia niin, että siellä on yksi yhteinen puolikas päivä vähintäänkin ja rakennetaan sekin dialogisilla menetelmillä ja sitten se sisältö tulee sieltä perhekeskusmallin johtamisen puolelta joku kiinnostava yhteinen aihe, jota sitten lähdetään pähkimään tietyllä tavalla, että on tätä tietoisuutta, että nyt niin kuin samalla asialla ollaan vähän aina eri kohdissa, että me on tärkeää edistää tätä tämmöistä dialogista verkostoajattelua niin kuin joka kohdalla. Suhteessa asiakkaisiin, työntekijöihin, lähiesimiehiin ja ylempään johtoon. Et me ollaan jotenkin jollain samalla ajatuksella ja samalla kielellä liikkeellä. Näin on tuolla meillä ajateltu. Kerro se. Joo, no tästä ehkä sitten lyhyesti vielä tämmöisiä niin kuin hyvää ja haasteita, mitä ollaan niin kuin havaittu, että osallistujat on hyvin motivoituneita, että se tuo jo siihen työskentelyyn paljon. Ja jos itse ajattelen ihan semmoista, että musta aina tuntuu vaikka niissä verkostojohtamisen koulutuspäivissä, että siellä on hyvä henki, että se on jo tärkeä asia. Ja sitten se, että nämä työpajasarjan sisällöt on muokkautunut, puhun nyt tästä verkostojohtamisen kokonaisuudesta, niin muokkautuneet myös tarpeen mukaan, että sinne on saatettu ottaa joku semmoinen niin kuin vähän ulkopuolelta tai alun perin suunnittelematon juttu, jos on se koettu tärkeäksi, että sillä tavalla ne ovat olleet joustavia. Ja monipuolisia menetelmiä on ollut käytössä ja ehkä tuossa omassa puheenvuorossa jo mainitsinkin siitä, että on ollut vaikkapa verkostojohtamisen teoria, mutta sitten samalla niitä käytännön tilanteita, että missä kohden luottamus loppui tai muuta vastaavaa. Ja nämä oikeastaan tässä tulikin. Haasteellisena ainakin tässä niin kuin ylemmän johdon koulutuksessa oli tämmöinen rajaaminen, että ketä sinne kutsutaan. Siltä osin oli selvää, että kuntajohto ja eksoten johto, mutta sitten ketä muita sinne halutaan ja mikä on niin kuin oleellista. Ja sitten niin tämä sitoutuminen vuoden mittaiseen koulutukseen on sillä tavalla haasteellinen, että se toki vie sitten sitä aikaa, mutta se on yllättävän hyvin, se on sitten onnistunut, että se on koettu ilmeisen tärkeäksi. Ja sitten ehkä tuossa ylemmän johdon koulutuksessa on myös ollut semmoinen haaste, että kun meillä on isoja kaupunkeja ja pieniä kuntia, niin sitten pienestä kunnasta, kun lähetetään sivistysjohto, niin se on sitten vaikka päiväkodin johtaja tai rehtori tai näin, että sitten siellä on niin kuin hyvinkin vähän niin kuin eri tasolla työskenteleviä ihmisiä, mutta sitten ollaan oikeastaan se nähty semmoisena voimavarana, että osa siellä on sitten vielä enemmän niin kuin käytännön työssä ja arjessa kiinni, ja sitten jos ajatellaan, että on iso oman kaupungin sitten toimialajohtaja tai muuta, niin ne on niin kuin hyvin erilaiset ne työnkuvat ja työkentät, mutta se on kuitenkin nähty semmoisena voimavarana tässä, tai se on käännetty sellaiseksi.
Ehkä tuosta vielä sanoisin myös sen, että johtaminen on tietynlaisessa murroksessa myös hyvin vahvasti. Ja paljon kun työntekijöitä koulutetaan kuuntelemiseen ja kohtaamiseen ja dialogisiin taitoihin, niin kyllä tässä tietysti on sellainenkin, että työntekijätkin alkaa tietysti katselemaan sinne meidän johtajien suuntaan, että miten he tulevat kuulluksi ja kohdatuksi ja miten he pääsevät osallistumaan kehittämistyöhön ja ylipäätänsä sen oman työnsä niin kuin asioiden miettimiseen. Ja tämä oli se yksi tausta-ajatus tässä myös, että miksi niin kuin esimieskoulutus koetaan tärkeäksi. Ja se, että minulla oli joku toinen. Liittyy tuohon jakamiseen, mutta no se ehkä tulee mieleen. Joo. Ja nyt sitten se ajatus siitä, että miten me ollaan ajateltu nyt tosissaan jatkaa tästä, niin haluatko sanoa tuosta hyvinvointisuunnitelmasta? Joo, eli meillä on tämä verkostojohtamisen kokonaisuus kytketty myös maakunnallisen hyvinvointisuunnitelman päivittämiseen. Meillä on tällä hetkellä maakunnallinen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma voimassa vuoden 2018 loppuun ja sitä tässä samassa yhteydessä nyt sitten päivitetään. Eli se on kytketty tähän prosessiin ja ajateltu niin, että siitä sitten se menee kunnalliseen päätöksentekoon ja näin poispäin, se myöskin se perhekeskusajattelu sieltä. Ja oikeastaan kerro siihen nuo. Ja tosissaan tästä palveluesimiesten osaamisryhmästä jo kerroinkin ja ajatus muutenkin, että tälläkin tavalla vahvistetaan sitä meidän verkosto-osaajien ryhmää. Eli tietyllä tavalla myös sitä, että on mahdollista saada erilaisiin hankaliin verkostomaisiin tilanteisiin myös ulkopuolisen vetää. Se on nyt se ehkä tässä se yksi aivan ydinkysymys, että mistä me ollaan huomattu, että se on aika tärkeää. Ja sitten edelleen jatketaan näitä laadukkaan verkostotyön ABC-koulutuksia hyvin lailla rintamalla eri työntekijäryhmille. Ja sitten vielä tarkemmin tämmöisiä kohdennettuja koulutuksia, muun muassa tämmöinen lapsen hyvä tilanne neuvonpitokoulutuksia pidetty. Eli pidetään dialogeja haasteellisissa erotilanteissa, jossa sitten lapsesta alkaa huolet nousta. Ja tätä nyt ollaan lanseerattu vähän enemmän. On ollut kouluttamassa nyt työelämäpalveluväkeä, aikuissosiaali työn väkeä ja mielenterveyspäihdepalveluiden väkeä. Ja ajatus on nyt, että myös tätä toimiva lapsi ja perhe meille kouluttaisi kouluttajia ja hyvin laajasti eri sektoreilla toimivia työntekijä ja lähdetään kytkemään tätä tämän saman ohjausryhmän alle. Mielestäni tämä ajattelutapa on näissä, niin kuin me ollaan ihan saman asian äärellä, pikkasen vähän aina eri tulokulmilla, mutta että jotenkin että kytketään mahdollisimman paljon kaikkea yhteen. Ja sitten näitä kaikkia koulutuksia kehitetään sen saadun palautteen myötä eteenpäin. Tässä on varmaan aikaa sillä tavalla, eihän teillä ole ihan niin tiukka aikataulu vielä, että mä ajattelin, että muutamalle kysymykselle niin liittyen tähän kokonaisuuteen. Joo, kiitos erinomaisesti. Meneekö se pari diaa taaksepäin? Ei vaan nyt eteenpäin. Siis viimeinen dia käytännössä ennen teidän kiitoksia ja sitä, jossa kuvattiin näitä seuraava. Tässä on niin lapsen hyvä tilanne neuvonpito. Huomaan, että onko tämä niin kuin sama vai eri kuin lapset puheeksi neuvonpito? Tämä on eri. Joo, tämä on eri. Voisin ihan lyhkäisesti kertoa. Eli se on muunnelma tulevaisuuden muistelun neuvonpidosta. Se on kehitetty järvenpääläiset lastenvalvojat lähti kehittämään, siellä on verkostokonsultteja. Ja siinä on semmoinen idea, että nyt mä oon huomattu, että niissä tilanteissa tosissaan, jossa lapsesta lähtee huolet nousemaan, se voisi olla ihan yhtä lailla myös lapset puheeksi neuvonpito tai siihen liittyvä verkostoneuvonpito. Mutta me ollaan lähettänyt ehkä siihen enemmän siitä niin kuin tulevaisuuden muistelun näkökulmasta. Mutta idea on, että siinä on vanhemmat paikalla. Lapset on jututettu etukäteen. Heidän niin kuin toiveensa ja tarpeensa ja ideansa ja ajatuksensa siitä heidän elämäntilanteesta. Ja useasti lapset on jututtanut heidän
heille jo tuttu aikuinen, joka, että jos siellä esimerkiksi perheessä työskentelee perhetyöntekijöitä tai kuraattori on lapselle tuttu tai näin, erilaisilla kombinaatioilla menty. Ja sitten siihen tulee ulkopuolinen vetäjä, joka sitten käy sitä keskustelua, että mikä se lapsen hyvä tilanne ja miten vanhemmat yhteistyössä voisivat siihen vastata siihen lapsen hyvään tilanteeseen, kun siellä monesti vanhemmilla on nimenomaan se ristiriita siitä, että on huolia jo, mutta se ehkä aika helposti kääntyy siihen, että kaikkihan olisi hyvin, jos sinä olisit erilainen. Eli tämä on vanhempien, ei niinkään vanhempien ja palvelujärjestelmän niin kuin oleellisten aikuisten, vai? Siinä on ollut niitä oleellisia aikuisia, mutta aika pienellä on nyt menty. Että tämä fokusoituu nimenomaan nyt siihen vanhempien niin kuin yhteistyövanhemmuuden niin kuin herättelemiseen. Erotilanne. Joo, kyllä. Joo. Tämä on erotilanne. Joo. Eli näissä, missä... Joo, tämän minkä vielä fokusoin. Eli niin kuin sit, missä alkaa hankaloitua. Hankaloituva erotilanne. Yritetty sinnekin keksiä eri menetelmiä. Onko vielä tähän kohtaan? Vai päästäkään teidät sitten etsimään valtion rautateille sopiva juna? Kiitoksia oikein paljon.